Hei, Kristiina. Mulla on sulle ihan huippuhyvä haaste. No kerro. Mä haluan nähdä, miltä sä näytät perustavan asentajana. Hei joo, no hyppääks sä sit kolmiloikkaa? Sovitaan niin. Ei muuta kuin vaatetta päälle. No. Heijastava paita. Sen takia, että työmaalla näytää. Työhousut, turvakengät, niin niissä on turvallinen pohja ja toi suojakärki. Kypärässä on visiiri tai erilliset suojalasit sitten valussa, estää sen silmävahinkojen tapahtumiseen. Käytössä on myös hanskat, se me tiedetään kaikki minkä takia. Ei tuu tikkuja käteen ja siellä on mukavampi lähteä työmaalta, kun on puhtaat kädet. Tosiaan korkealla työskennellessä elementtikohteissa pakollinen turvaväline on valjaat. Ja köydellä sut kiinnitetään sinne katolle niin, että köyden pituudella säädetään se, että kun sä tuut reuna-alueelle, niin köysi pysäyttää sut ja sä et pääse siitä menee liian pitkälle. Siinä meillä on nyt valmis asentaja. Sulla on turvakengät, sulla on työhousut, heijastava paita, kypärä, missä on visiirit, sekä valjaat ja hanskat. No, täytyy myöntää, että näissä olisi kyllä aika vaikea hypätä kolmiloikkaa, mutta teille tämä on vissiin aika tärkeää. Niissä varmaan olisi aika vaikea hypätä kolmiloikkaa, se on ihan totta, mutta riskit sulla on pienemmät kuin meillä työmaalla. Ja me todellakin halutaan, että joka ikinen asentaja, joka aamulla lähtee töihin, niin tulee iltapäivällä töistä vähintään yhtä hyvässä kunnossa takaisin. Ja tällä me pystytään välttämään vahingot työmaalla. No mut hei, nythän sä lähdet sit hyppäämään. No, mennään sitten.